No niin, tervehdys ja hyvää iltaa sinne ruudun toiselle puolelle kaikille tasapuolisesti. Meikäläinen on palannut jälleen ja toivottavasti mun äänikin kuuluu. Mulla on vähän ollut tässä pientä säätöliveä ollut tässä meneillään ja kieltämättä kyllä vähän pientä striimitaukoakin. Voisi ehkä sanoa, että on vähän tämmöistä lievää motivaation puutettakin ollut, niin pahoittelut nyt, et nyt rupee OBS ylikuormittumaan. Me ei olla päästy edes pelin pariin vielä ja sä rupeet nyt jo niin kuin lakaa. Älä nyt viitti. Älä tee tätä mulle, please. No niin, tää lähtee lupaavasti liikkeelle. Oi, joo. Mut tosiaan, niin mitä mä olin sanomassa, niin on ollut vähän pidempää taukoa tästä striimaamisesta. Nyt useampi kuukausi varmaan niistä edellisistä varsinaisista liveistä. Ja on ollut vähän muuta työtä, treeniä, sitä elämää tuolla striimaamisen ulkopuolellakin. No joo. Juu, mutta nyt ajattelin, että kun on tullut vähän näiden ääniasetustenkin kanssa pelleiltyä tässä, kun ne, ketkä sen mun edellisen striimin on kattonut, niin varmaan on huomannut siellä semmosia kohtia, missä mä en oikein ehkä selvästi kuule siinä niitä pelissä niitä erinäisiä niin kuin ääniefektejä, ja se sitten näkyy siinä mun pelaamisessa. No nyt mulla kuuluu äänet myös näissä mun kuulokkeissa, jota mä käytän striimates, missä on tää mikki kanssa tässä samassa, niin tosiaan niin on aika olennaista, että se ääni kuuluisi myös näistä mun kuulokkeista. Joo, ja sitten tietenkin se, että se peliäänet ja mun ääni kuuluisi myös sit siellä teille hyville katsojillekin sinne, niin sekin olisi niinku olennaista. Mutta mä en jotenkin saanut näitä molempia asioita toimimaan jostain kumman syystä niin piti sitten vähän tehdä kaikenlaista säätöä, että mä sain edes jotenkuten sitä striimaamista silloin aloitettua, mutta nyt olen taas hieman ehkä hieman viisaampi mitä näihin OBS ja muihin näihin striimaamiseen liittyviin asetuksiin ja kaikkeen tulee, niin toivotaan, että nyt kaikki toimii. Toivotaan. Nyt sormet ja varpaat ristiin ja toivotaan, että kaikki toimii, mutta joo, tosiaan niin mä voisin tästä nyt välättää loputtomiin, mutta ette te ole tullut sitä tänne katsomaan, vaan tätä Raymanin peluuta, niin mennään suoraan asiaan. Jatketaan tästä siitä, mihin jäätiin, eli viimeksi ei löydetty tästä kentästä sitä viimeistä häkkiä millään. Ja nyt tällä kertaa mennään hakemaan se. Ja en tosiaan lähtenyt vielä tässä kohtaa lisäelämiä haalimaan, kun vielä meillä niitä on. Mutta luulenpa, että jossain välissä täytyy niitä lisäelämiä kyllä käydä hakemassa. Ja nyt kun mulla on tästä pelaamisesta vähän taas taukoa, niin voi olla, että sekin nyt tässä mun pelaamisessa voi näkyä, että ei ole tullut hetken pidettyä ohjainta kädessä. Oi, noni, just. Ei. No. Kenttä meni läpi, vaikka mä luulin ensin, että jaha, noni, kuoltiin.
Okei, no mä toivon, ettei se häkki ollut tuolla missään, koska se sitten jäi saamatta jälleen. Ja täällä on näitä, menkää pois. Ärsyttäviä näitä tyypit, kun hyppelee tässä. Ne pois. Oi. Joo, ei parane kiirehtiä, kun ei tiedä, että mitä voi käydä. No niin, nyt mä kuulin ton. Ja nyt näin, että tonne ilmestyi tommonen pilvi. Joo, mä en nähnyt tota viimeksi. Joo, toi olisi ollut kiva nähdä silloin muutama kuukausi sitten. Muttapa en nähnyt. Oi. Ei, menkää pois. Noniin, sieltä viimeinen häkki. Noniin, hyvä. Nyt ei ole enää mitään syytä olla tässä kentässä. Nyt vaan pois täältä. Paitsi tosiaan nyt meidän täytyy pelata nää koko tää kenttä loppuun, ettei voida mennä harmillisesti vaan takaisinpäin. No, ei se mitään. Pelataan vaan tästä eteenpäin. Joo. Joo, mahdollaks mä kattoo tossa, että on... No, ei nyt oikein ehkä viitti ruveta tästä nyt kesken katsoa, että onko chatti auki. Joo, ja sulle taikuri mä en nyt puhu. Joo, ei tulla pelaamaan sun peliä nyt tällä kertaa, kiitos vaan. Joo, et mulla pitäisi olla toi chatti-ikkuna tuolla auki, niin mä näen, että jos siellä jotain kommenttia sattuu tulemaan, tai jos joku vaikka sattuisi seuraamaan näitä mun katastrofi tai niinku livejä, haluaa niinku jatkossakin tulla seuraamaan näitä mun katastrofilivejä, niin sitten näen sitten senkin sieltä mikä toi nyt sitten olikaan nimeltä se toi. No, joku striimaajan työpöytä, en nyt muista mikä se viralliselta nimeltään oli, mutta et joo, et vähän näen, että mitä täällä niinku tapahtuu. Tän pelin lisäksi siis. Vaikka tää Rayman kyllä semmonen peli, että tässä ei kyllä paljon muualle voit katsella. Ellei sitten oo varsinainen velho tän niinku pelin kanssa, että mitä mä kyllä en väitä todellakaan olevani. No voi ei mene pois, mä ajattelin, että tossa jo kuolema pahimmassa tapauksessa korjaa, mutta eipä onneksi korjannut. No niin, äläs naura mulle siellä. No niin, sinne meni. Joo, ja tuolla ei oo mitään, joo. No niin, hyvä. Jees, oliks se siinä? Ei ollut, joo, niin tässä oli vielä kenttiä, joo. No ei se mitään, mennään vaan eteenpäin. Pääasia, että ollaan nyt löydetty se viimeinen häkki tästä, niin sit kun päästään tää kenttä loppuun, niin ollaan nää vuorikentät. Oi, toi oli huono. Huonosti arvioitu paikka hypätä. Niin se mitä olin sanomassa ennen kuin toi laavakivi töykeästi keskeytti, niin että sit kun päästään nyt tää kenttä loppuun, niin sitten ei tarvitse näihin vuorikenttiin enää sen jälkeen palata. Ollaan löydetty näistä kaikki mitä on löydettävissä. Onneksi.
Eipä tää peli taida tästä yhtään... No, Reimä nää nyt jaksa. Niin ei tää peli taida tästä yhtään sen enempää kuitenkaan helpottua, että... Tää siitä ei ainakaan ole pelkoa. Hetkinen. Eiku, nyt mä menin väärää kautta. Niin mun olisi varmaan tonne kuulunut mennä, joo. Ei, älä heittele mua niillä kiveksilläsi. Mene sinne ylös, kiitos. Pitää niin tarkkaan osata ajoittaa hyppyjä kaikki, mutta Noniin, peräänny. No joo, nyt mä pääsen sun ohi jo. No, nämä voin ottaa, kiitos vaan. En mäkö ois tarvinnut, mut ihan sama mennään nyt. Mennä, maali. Yes. Hyvä. Terve menoa. Ei olla tulossa enää takaisin. Hyvä. Se meni ja eikä kyllä elämiäkään menetetty. Ainakaan omasta mielestä ei kuoltu tossa kentässä, niin se on aina hyvä asia. Joo. Kyllä nyt tähän väliin niin haluan tallentaa, niin saatiin toi viimeinen häkki tosta kentästä. Näin, hyvä. Jees. No se näistä vuorikentistä, niin seuraavaksi Taidemaahan. Picture City. Ja päästään tätä kuuluisaa monareiskaa ihailemaan. On siinä hieno teos. Joo. En nyt katsonut yhtään kuinka monta häkkiä tästä puuttuu. Oliko se nyt 2 vai 3? No täytyypä katsoa, että mistä ne voisi täältä löytyä. Ei kyllä yhtään muistikuvaa näistä näistä taidemaan kentistä, siis että mitä tai missä kaikkialla niitä häkkeitä mahtoi ollakaan piilossa. Et täytyy vaan koettaa. Oi, luulin jo hetken, että osun noihin piikkeihin. On ja lyödä teit vähän turpaa. Noi. Kaikki päästettiin päiviltä. Joo. En muista, ollaanko me tonne paikkaan päästy. Jaa, kiva te spoonaatte takaisin ja sitten just... Joo. Toi on niin kiva, kun käy tolleen. Haluat lyödä pahista, mutta sitten sä osutkin siihen typerään. Tohon rinkulaan. Joo. Sori, mä kurkkaan nopeasti, että onhan mulla tämä chatti täällä auki. Toivottavasti. No. Joo, kyllä se näyttäisi olevan jo auki. Joo, anteeksi. Joo, halusin vaan varmistaa, että se on tuolla auki, niin ei mene sitten kenenkään viestiin ohi. Koska se olisi sääli, että jos siellä on joku ihan kiva, positiivinen tai auttavainen kommentti ja sitten mä näen sitä, niin se olisi sääli. Otetaan toi. No niin, ja nyt sitten alkaa taas tämmönen tasoloikka tässä, että... Joo, mä en oikein tykkää näistä kohdista, kun
tulee toi kuolema vähän turhankin helposti. Ja just et pitää niin oikein osata tää kopteriliike ajoittaa. Joo. Juu, ja tässä kohtaa, että saadaan nämä tyypit tosta pois tieltä, noin. Joo, nyt mä voisin jo ehkä yrittää jo tosta, noin. Noin, putos sinne. Okei, joo, täytyy nyt yrittää vähän katsella, että mistä kohtaa täältä voisi ehkä löytyä jotain. Tässä piilossa, mutta ai hitsi muuten nämä kohdat, mä en tykkää noista piikeistä, siis en tykkää, sori, en tykkää. En tykkää. Joo. No niin, ja mä arvaan, että kohta sieltä kuuluu se ting, ja sitten pitää mennä takaspäin. Koska totta kai. Ja okei, sieltä kuuluu ting. Mä kyllä muistan, että tuolla on joku häkki saatu, no en mä lähde kyllä takaspäin menemään sen takia. Joo, ja muistan tosta sai se jonkun lisärin. Mitä varmaan nyt ei enää uudestaan tietenkään voida saada. Niin, mennään vaan eteenpäin. Oi, saatiin uusi elämä. Keräämään 100 tingssiä. No. Sitä vähän harvemmin tapahtuu ennen tässä kohtaa peliä, kun on niin helppo. Tai on niin helppoja kuolemia tässä. Tässä kun ollaan näin pitkälle jo peliä, niin ne on aika harvinaista herkkua nuo lisäelämät. Ainakin oma pelikokemus, niin sitä kuvastaa, tai mitä mä nyt puhun. Siis, että ainakin se oma pelikokemus useimmiten on tässä just se, että ne elämät loppuu niin kuin aivan liian helposti. Ja uusia elämiä, niin niiden hankkiminen, niin siinä voi mennä vähän pidempi tovi, jos toinenkin. Mut pakko kyllä tästä taidemaasta sanoa, niin ihan silleen kivat musiikit siis näissä kentissä. Et vaikka ne kyllä osaa armottoman vaikeita olla, niin musiikit on kuitenkin tämmösiä rauhallisia ja aika kivoja kuitenkin. Niin. Ai. Mites mä osaisin ajoittaa sen hypyn? No joo, justiinsa näin. No, täytyy vaan yrittää mennä ja... Oi. Okei, no kiitos tosta. Mä toivon, että mä olisin löytänyt jotain salaisempaa. Oho, mikäs se ting-ääni siellä oli? Jaha, okei. Ei tos kohtaa mitään. Et vaan näitä vihollisia ilmestyy. Gotcha. Okei. Oi. Muistaakseni täälläkin oli jotain, mutta enks mä kans ollut täällä?
On semmonen olo, että mä olin täällä. Juu, olen ollut joo. Okei, 2 tasoa takana ja enkä vieläkään ole löytänyt yhtään häkkiä. Ehkä ne on sitten tässä kentässä. Niin turpaa tommosia. Oho. Jaha. Okei. Takaspäin ei ole näköjään menemistä, no. Niin, noni. Niin paitsi jos mä muutan itteni pieneksi, niin sitten on joo. Takaspäin menemistä, joo. No niin, ja nyt on tommonen salamasilmä tuolla, joo. Tuolla on hei häkki. Mites tonne päästäisiin? Ei pysy sinä. Ei, no. Kun sinä menet pois. No joo. Okei. Niin nyt tää vie mua takaspäin, joo. No joo, okei. Selvä, no. No, nyt mä olen pienikokoinen, kuten mä halusin. Ai nyt te lennätte, okei. Tulkaa tänne, saatte nyrkistä. Joo. Mulla on semmonen muistikuva, että täällä takana päin ei ollut mitään, mutta... Joo, no ei täällä ollutkaan, joo. Pokkareissu, mut tulipa tehty. Joo. On se kyllä kiva striimailla tälleen pitkästä aikaa. Oon mä kyllä vähän kaivannut tätä. Mutta on vaan jotenkin sitten ollut niin muita kiireitä, että on vähän ollut vaikeaa löytää aikaa niin kuin tehdä tätä. Ja sit kun on ollut sitten joidenkin, näiden, ja okei, tossa on pakko mennä pienelle, niin on ollut vaan sitten muita kiireitä, niin ei oo sit vaan ehtinyt, vaikka olisi ihan halunnut ja, ei kun niistä, joo, unohdan mitä mä olen puhumassa, niin. Mites mä tonne ylös muuten? Eikö mun täytyy olla isompi kokoisempi jo, en mä tälleen sinne pääse. Niin, et se... Ja sit kun mulla on näitä ääniongelmia ollut, niin mä halusin saada ne ratkaistua. Ja ajattelin, että ei mulla oikein mieltä livettää ennen... Tai siis jatkaa tätä livettämistä kunnolla ennen kuin on saanut näitä äänijuttuja selvitettyä. Joo, katsotaan niin nyt tässä. Joo, pitää päästä ton tyypin yli. Näin. Joo, näin piti tehdä. Joo. Mut sitten... Ei noin. Mun pitää vaan saada päästä ton kyytiin, niin... Joo. Kyllä. Joo, okei. Tää oli tämmönen... Oi, no älä nyt siihen osu. Noin. Tämmönen puzzle. Joo, yes, hyvä reiska. Katos mitä täältä löytyy. Jee, saatiin toi lisäri, mitä mä silloin mietin aikaisemmin, että miten toi saadaan. No nyt keksisin, miten se saadaan. Mä luulen, että tästä on pakko mennä kyllä jo pienikokoisena, kun ollaan niin lähellä noita piikkejä muuten. Joo, no mut hyvä, saatiin ainakin yksi häkki, niin jos löydettäisiin se toinen vielä, niin se olisi kyllä mahtavaa. Oi, mites mä nyt tolleen? Joo, en halua mennäkään
piikkeihin osuu, mutta joo, Ei, mitäs tuolla alhaallakin on jotain. Joo, täällä oli tämä, joo. Okei. Joo. En tiedä, onko kenelläkään siellä ehtinyt olla ikävä näitä mun striimejä, mutta jos siellä on joku kaipailut, niin se on vaan ihan kiva kuulla, että jos joku on odottanut, että milloin mä jotain uutta peliä aloittaisin tai jatkaisin tätä Raymanin peluuta, niin... No, kyllä mä ton otan, kiitos vaan. Joo. Joo, mutta katsotaan jo, että minkä verran päästään tällä kertaa tätä Raymania eteenpäin. No kun tonnekin olisi kiva päästä, jos mä vaan osaisin sinne mennä. Ei noin. Mä en tiedä, pitääkö mun olla isompi kokoisempi, jos mä haluan tosta päästä. No ihan, aivan sama, mennään vaan. Kun en tiedä, onko tonne edes pakko päästä. Ehkä me mennäänkin muuten takaspäin. Koska se, mitä tää peli mulle on opettanut, on se, että aina kun jotakin ilmestyy, että sä kuulet jonkun ääniefekti, niin kannattaa mennä takaspäin. Todellakin. Mites mä ton nyt saisin Vitsit. Mä haluan ton. Mä en oikein halua mennä eteenpäin, koska jos mä menen eteenpäin, niin muut menee mahdollisuus saada toi häkki. No. Oi perhana. Joo. Ei tiedä kuinka paljon eteenpäin mä oikein uskallan tässä mennä, koska sit jos käykin niin, että mä en niin mä tarvitsen ton häkin. Onks mä mennä sen verran takaspäin, että mä muuttaisin itteni isommaksi ja yrittäisin näistä piikeistä vaikka mennä. Niin muuten. Joo, näin. Joo. Jep. Joo. Joo, näin tää vaan on mentävä, joo. En vaan muistanut, miten tää meni. No. Saisit mä noit tyypit tosta? No, ihan sama, ei oo pakko saada niitä nirhattua. Toi häkki oli se pääasia. Paitsi muuten, joo. Nyt mulla on mahdollisuus päästä noista. Mun on pakko mennä takaisinpäin. Ai hitsi tän kanssa. Oi Reiska. Sinä saakeli. No olisi halunnut sanoa sen toisen vähän pahemman S-sanan, mutta en nyt sitten kehdannut, että ei se nyt niin paljon ottanut päähän toi. Joo, nyt kun päästäis vaan tää tason loppuun, niin... Noniin.
Joo, ellei mä kuole ennen sitä. Joo, osumapisteet olisi kiva olla enempi, mutta mä nyt tyhmyspäissäni olen mennyt niitä vähän tuhlaamaan, niin täytyy pärjätä 2. No niin, onko mahdollista päästä eteenpäin tästä? Joo. Noin, kiitos. Täällä on joku taikuri minipeli. Onko mä pelannut tätä? No, mikä ettei. Mennään pelaamaan. Mä en enää yhtään muista. Mennään pelaamaan ja katsotaan. Oon mä muuten varmaan pelannut tän. No, ihan sama. Tehdään tää nyt sitten. Juu, tässä ei tarvinnutkaan mitään kiipeillä, vaan tässä just piti juosta nopeaan ja koittaa saada kaikki nämä tingssit kerättyä. Joo, mä tän tehnyt aikaisemmin. Joo. Mitäs siellä Hei ja hyvää iltaa Saksasta. No niin, joo, no heipä hei ja hyvää iltaa joo. Sinne, Reiska. No niin, toi ei ollut ilmeisesti hyvä aika, olisi pitänyt laittaa paussille tätä peli. Reiska tekee siellä omiaan. Niin. Oi, toi meni just hienosti. Niin, mut joo sinne joo, joo, F95 Thomas F95 tai voiko sanoa ihan Thomas. Niin, joo, mut hei, hyvää iltaa sinnekin ja kiva, että oot siellä paikan päällä katsomassa näitä meikäläisen pelailuja. Joo, olisi jo pitänyt lähteä tuosta taikurin vierestä pois, että ennen kuin alan lukea kommentteja, kun sitten... No, nyt tuonne ufotyyppi rupesi ahdistelemaan, se on aina kiva. Ei, se oli lähellä. Joo. Niin tosiaan en paljon oikein hyvää aikaa lukea jo chattia. Joku mä luulin, ettei se menisi siihen minipeliin uudestaan, kun jos en mä liikuta Raymania. Et mä ajattelin, että se vaan jotenkin sitten ei veisi mua siihen minipeliin uudestaan, mutta ilmeisesti se tekikin niin. Joo, no ei se mitään, se maksoi vaan mulle lumpseja, mutta ei lumpseja, tinksejä siis, sori, tinksejä. On lumpseista. Joo. Mut taas on hyvä kohta tallentaa, kun saatiin taas yksi kenttä vallotettua. Okei. Joo, täällä on vielä muutama häkki näköjään löydettävänä, niin täältä pitäisi 2 löytyä näköjään. No, päädytäis katsomaan, että löydetäänkö menee. Joo, tiedän tän platformin tässä jo, mä en luota suhun. Niin, tää taso menikin vähän mielenkiintoisesti. Ei mennytkään ihan silleen tuttuun tapaan vaan vasemmalta oikealle, vaan mennään vähän eri puolille. No, niin mä en tästä kohdasta tykkää, tässä varmaan tulee jo kuolema, just näin.
Siis mä en osaa tota kohtaa mennä ottamatta osumaan. Mä en vaan osaa. Mä en vaan osaa. Noniin, mennään nopeasti. Yritän saada toi taso kiinni. Joo. Jaha. Juupa jumaa. Mä arvelin, että täällä saattaa olla jotain hyvää. Come on. Come on, Reiska. Nappas. Noin, hienosti. Joo, täällä ei näköjään tullut aikaisemmin käytyä. Varmaan joku, mulla oli vähän jo luottamuspulaa ton sen liikkuvan platformin kanssa. Kun aikaisemmin oli kuolema tuli korjanneeksi. Aha, okei, joo, tää vaan... Okei, tää menee tälleen joo, et se... Mites mä pääsen takaisin? Ah, näin. No. Se ensimmäinen häkki löytyikin nopeasti. Nyt vielä se toinen. Ja just muuten sanoin, etten osannut mennä tätä kohtaa ilman osumiini. Niin. Joo, eiks mä ookin hyvä? No, en... Joo, se oli vitsi. Joo. Okei, mutta tohonkin kehittyy näköjään joku strategia, että miten se kannattaisi yrittää mennä. Jaha. Okei, tuolla on tommonen pyssysankari täällä ylhäällä. No, oho. Noin. Joo. Kun mä mietin... Kumpaa kautta mä nyt haluun mennä? Jaha, okei. No. Okei, tuolla oli vaan toi nyrkkijuttu. Okei. Joo, kun mä ajattelin, että jos se vie jonnekin semmoiseen paikkaan, mistä ei pääse enää takaisin. Että jos on joku salapaikka tai jotain muuta. Jaha, tuolla on tommonen tyyppi tuolla. Ylhäällä, oi, mitä mä tein? Joo. Oi, no. No, okei, me tultiin nyt tänne hengailee. Muistan kyllä, että ollaan oltu täällä aikaisemmin. Joo. Kun vaan, jaa, no niin juu. Muistelin, että jotenkin pitää päästä poiskin. Paitsi nyt on huono, niin niin, muuttaa meidät pieneksi, joo. Mä en halua olla nyt pieni, mä haluan olla iso. Noin, kiitos. Joo. Ei! No, mä mokasin ton kohdan. Joo, kun tässä oli se... Joo, niin tää pitikin näin mennä tää kohta, joo. Joo, näin tää oli. Joo. Etan mummoa sieltä. Ai niin, joo, toi oli... Joo. Tota varten, joo. Mut tosiaan, että me ei voida tolle tyypille tehdä mitään. Se on siellä meidän kiusana koko ajan.
No, vaikka tässä sattuu ja tapahtuu ja on tämmöisiä läheltä piti tilanteita ja välillä tulee vähän kuoltuakin, niin ainakin toi musiikki rauhoittaa kivasti. Ja jotain ilmestyi noista äänistä päätellen. Oi. Joo, pitää nyt valita semmonen hyvä kohta, missä kohtaa sit tonne yrittää mennä. Joo, ei täällä oo mitään. No. Ei ilmeisesti. Joo, jatkuu vielä. Joo, mutta toivottavasti teille kaikille siellä on mennyt ihan hyvin, että ainakin itsellä niin uskaltaisin väittää, että ihan hyvin on mennyt tässä, että niinku, no töiden parissa se aika niinku aika suurimmaksi osaksi on mennyt ja muun ajan sitten on tuolla salilla sitten tullut niin siellä treeneissä kanssa kulutettua aikaa. Että olen siihen salitreeniin nyt hurahtanut ihan todenteolla. Joo, nyt mä kuulen sut siellä takana, että et pysty yllättämään minua enää. Nyt minä kuulen kaiken. Oi. Vaihtu musiikit. Ai, ei, älä nyt mua sieltä. No. Jaha, okei. Kiitos tuosta. Ai niin mä unohdin, että mulla oli tää kopterikyky. Joo, kun ei tätä ole jo joka kentässä, niin sen helposti unohtaa, että hei, mähän pystyn lentämään tämän koko kentän halki. Oi. Reiska, ylös. Joo, et sä oot siinä kohtaa just, et sä kykenet ryömimään. Tuolta löytyy osumapiste. Kiitos. Mä en tiedä, oliko mä niin tyhmä, että mä lähden ottaa selvää, onko tuolla alla jotain, koska musta tuntuu, että siellä ei ole muuta kuolema. Näyttää vähän liian ahtaalta siihen, että siellä voisi olla jotain piilossa siis. Oi. No, miten sä nyt tolleen? Mä luulen, että sä laskenut tuohon pinkille jutulle. No, ei sit ja. No alustapa tietenkin joo, en mä minäkään checkpointille ehtinyt päästä. Joo, ja nyt ollaan Tinksien kanssa taas siinä tilanteessa, että meillä ei ole yhtään mitään. Joo, tuolla on tommonen juttu tuolla ylhäällä, mutta joo, en mä tiedä. Kiinnostaako se mua nyt kauheasti? Joo. Et mennään vaan mieluummin eteenpäin. Ai, nyt mä vähän liiankin lähellä noit piikkipalleroit. Speedruni. Mitäs tuolla ylhäällä hei on? Mä haluan tonne.
Joo, pääseekö mä tätä kautta poiskin? Juu. Okei. Noniin. Viimeinkin checkpointtia. Jo oli aikakin. Joo, muistan kans tämän. Joo. Tääkin niin halpamainen kohta, että noit kyniä vaan ilmestyy täältä, juu. Oh. Joo. Niin, mitäs mä sijoin? Niin, niin höpötteli just niistä töistä ja treeneistä ja noniin just taas valitsin hyvän ajan. Siis voiko tää peli antaa mulle edes niinku pienen hengähdystauon, että mä pystyn edes vähän katsojien kanssa niinku kommunikoimaan? Onko se niinku liikaa pyydetty? Rayman haluaa niinku kaiken mahdollisen huomioon. Kaiken mahdollisen huomioon vaan itselleen. Joo, mutta tosiaan tossa ennen kuin laitoin näitä livejä tulille, niin kävin tuolla ruokakaupassa nopee ja oli kyllä aika taas semmonen virkistävä keli tuolla ulkona, että vähän siellä pakkasen puolella ja sitä semmoista vähän lumipyryäkin siellä, niin olin jo elätellyt sitä toivetta, että no tässä nyt lumet sulanut ja aurinko paistaa, ollaan plussan puolella ja mua piikitetään, joo. Niin, mutta joo se... nyt taas, no... Okei, mä en kerää noita thingssejä, aivan sama. En kerää niitä. Eipä ne ole niin tärkeitä. No niin, tuleeko se tyyppi takas, niin mä pääsen eteenpäin, niin... Niin se ei oo, että iski nyt tommonen takatalvi. Ja kun oli jo sitä... ehtinyt jo vähän nauttia sitä lämmöstä, niin sit semmonen, että jaha, että tulee tommonen takatalvi nyt tähän väliin, niin se on aina kiva. En tiedä miten selvisin tosta. Mutta selvisin kuitenkin. Joo. Mutta toisaalta voisi olla kyllä paljon kylmempikin, että jos asuisi vielä enempi pohjoisessa, niin kyllä siellä varmasti paljon kylmempää mitä täällä, mutta silti se vähän silleen, että no, että alkaa vähän jo riittää sen pakkasen ja sen lumentulon kanssa. En kyllä vieläkään. Niin muistan, että tuolla oli häkki, mutta... Mun mielestä me vaan löydettiin yksi häkki, niin missä se yksi nyt taas jälleen on? Minne se nyt on piilotettu? Ei se ollutkaan vielä siinä. Joo, kyllä mä tämänkin kohdan muistan. Ja muistan myös sen, että kyllä täältäkin löydettiin silloin se häkki. Tonne alas pääsemiseen vaan meni taas hyvä tovi. No. Joo. Niin, sille pitäisikö
No joo. En tiedä, mitä mä silloin mahdoin viimeksi kysyä tuossa, että kun oli tuo no-vaihtoehto tuossa, että onko Rayman hyvä peli? No. Joo. Ei, kyllä tää on hyvä peli. Toisinaan vähän vaikea ja ehkä turhauttavakin, mutta kuitenkin visuaalisesti tosi kaunis ja kuitenkin tästä tämmönen, no, ihan hyvä pelattavuus tässä on. Että on sitä huonompiakin tasoloikkapelejä pelattu, että ei ole missään nimessä niin kuin siitä huonoimmasta päästä. Rayman. Oi, no, paitsi että joo, kun mä nyt en osaa tätä helppoa kohtaa tässä nyt mennä. No joo. Joo, ei siellä alhaalla varmaan edes mahda olla enää mitään, mutta joo, mennään vaan eteenpäin. Ei jäädä tonne pomppimaan. Joo, nyt on tämä kohta, voi. No voi perse, joo, vois sanoa joo. No niin, katsotaan miten menee. No niin, veikkauksia, meneekö ekalla? Mä sanoin, että ei mene. Ois! No, okei, sori. Siis toi oli tyhmästi tehty, mä tiedän. Mä yritin vaan mennä takaspäin katsomaan, että olisiko tuossa ollut jotain mitä olisi voinut ehkä ottaa tai jotain. Joo, tiedän. Tyhmästi tehty, kun muuten toi olisi mennyt toi kohta. Noniin, okei. Noniin, menihän se. Okei, nyt ei tehdä sitä samaa aivopierua, mitä äsken. Okei, tossa on tommonen. Mutta mua toisaalta kiinnostaisi, mitä tuolla alhaalla on. Onko siellä jotakin? No olihan siellä. Noniin. Viepäs mut tänne toiseen suuntaan, mitäs täällä on. Okei. Selvä, täällä on tämmönen. Okei, et kannatti kuitenkin tutkia. Entäs jos mä seuran näitä kyniä muuten? Kannatti seurata kyniä. Oi, on ne kyllä kyönejä ollut ne pelintekijät. Ai saakeli, salamasta suoraan silmämunaan tai perunanenään tai mihin se nyt tarkalleen ottaen osuu, en tiedä. No niin. Okei, niin joo, tonne olisi jotenkin varmaan päässyt, jos olisi ollut vaan tarpeeksi taitava, mitä mä nyt en tällä kertaa ollut. No niin. Okei, hyvä. Nonni. Hyvä, se siitä. Vielä olisi yksi taidemaan kenttä jäljellä tossa. Ai niin, tuollakin olisi muuten tallennuspiste. No ihan sama, mä tulin jo tänne, niin tallennetaan tähän. Jees. No niin. Nyt olisi sit yksi tässä vielä jäljellä. Tuolla on sit nois Kopsinkin kentät vielä, mutta katsotaan. Voi olla, että mä en ehkä nyt niihin mene tällä kertaa, kun kello nyt on jo kuitenkin jo yli 9, niin huomenna sitten taas työpäivä ja aikainen herätys, niin ei oikein kauhean myöhään voi nyt valitettavasti livettää, mutta mä yritän pitää huolen, että se seuraava live tulisi
vähän aikaisemmin kuin useiden kuukausien päästä. Mutta mennään katsomaan vielä, että jos löydetään täältä se yksi häkki, mikä on jäänyt uupuun. Muistan kyllä, että nämäkin kentät haravoitiin aika huolella läpi, että mitä salaisuuksia täällä voisi olla, mutta kyllä tännekin on varmaan joku häkki voinut jonnekin jäädä. En tiedä, että onko juuri tähän osioon vai johonkin muuhun, mutta no, otetaan siitä selvää. Niin juu taas. Joo. No mut toisaalta mä oon kuitenkin omasta mielestä jo käynyt tuolla paikassa. Ei siellä, niin aivan siellä oli häkki jo, ei mun oo pakko sitä enää uudestaan mennä. Mut tosiaan, että meidän olisi pitänyt olla taas pienikokoisia, että me oltais voitu tonne päästä. Joo, ai. Joo, ei oikein kivoi, miten näissä kentissä on noita piikkityyppejä laitettu tänne joka paikkaan. Joo. Joo, ei ole tosiaan nämä Taidemaan kentät niin vahvasti muistissa, niin en tiedä, tuhlaaks mä nyt vaan aikaa menemään tätä kautta, mutta ja okei. Hups, tossa olisi voinut käydä muuten huonosti, mä menin aika riskillä ton kohdan, huhu. No. Oli tuuria, että ei käynyt köpelösti. Oi. Jaha, okei, tuolla olisi lisärikin, no se olisi ihan kiva. Jos mä keksin, miten mä tonne ylös pääsisin. No. No. Jaha, okei. Okei, no nyt mä menen tosiaan väärässä rytmissä. Noniin, okei. Lisäri tänne. Anteeksi, varastettu vitsi. Joo. No, kylläpäs tää nyt näitä pyssysankareita on. Okei, täällä ei ollut maalia. Tää oli vaan tämmönen paikka, mistä saa vaan kaikkea kivaa. No. Okei, mulla on näköjään pakko mennä. No, pääsekö mä sitä reittiin, mitä mä tulin? Näin. No. Joo, tää on vähän hämmentävä taso. Oi, oho.
No niin, mä luulen, että mä kuolisin, mutta enpä kuollutkaan. Nyt mä tiedän jo, tuolta nuo tyypit jahtaa. Joo, ehkä parempi vaan juosta. Noniin. Jaha, niin sieltä tulee lisää porukkaa Reiskan kintereillä. Ei. Menkää pois siitä ahdistelemasta. Joo, ihme hyypiöi. Noniin ja maali. Voi ei, just tämmönen salamakenttä, juu. Okei, ton mä kuulin. Joo, siis nämä salamakentät on just tämmösiä, missä toi mun toi OBS:n suorituskyky niin ei oikein riitä. Siis, anteeksi nyt vähän lagia, mä en oikein vois sille mitään. Mitä tää kenttä aiheuttaa sen? Okei, nyt vie mua tänne päin, okei. En tiedä, halusinko mä oikeesti mennä tänne päin, mutta no. Mennään sitten. Noniin, justiisa. Kiva kohta. Joo, mutta tosiaan, että tää kenttä ei ole yhtään sen helpompi ilman tätä lakia ja tämän lagin kanssa, niin no, ei auta yhtään asiaa. Ei, just suoraan viholliseen, siis, no, ihan sama, mennään tätä kautta sitten. Jaha, okei, täällä on taikuri taas. Aha, okei. No nyt mä tulin sentään oikeassa järjestyksessä, paitsi, no joo. No, tullaan pelaamaan sun peliä sitten, joo. Niin, ei tässä mitään parempaa tekemistä meillä ole kuin pelata tämmösiä hassun hauskoja minipelejä. No. Enkä muista yhtään edes kuinka monta näitä juttuja piti kerätä, mutta no. No, siinäpä kerätään sitten. No. Okei. No, olen mä tehnyt toi aikaisemmin joo. Ei saatu lisäriä palkinnoksi. Ai jäi selkät, ei tykkää oikein. No niin, pitää saada toi vihollinen tosta pois tieltä ja... Ei! Mä halusin vaan ottaa vähän vauhtia, että mä pääsisin tosta kohdasta paremmin pois, mutta... Ei sitten. No niin, mene sinä nyt siitä pois, noin. No, nyrkki taas ei voi osua. No, mä tiedän, että tuolla se puuttuva häkki ei ainakaan ole. Eli se on täällä jossain.
muistan, että tuolla ylhäällä oltiin silloin aikaisemmin. En tiedä, onko täällä kuolema. Mitä täällä on? Jaha, okei. Oh, halleluja! Noniin. Viimeinen häkki. Let's go! Äkkiä pois. Joo, nyt oli kyllä hyvin piilotettu häkki. Huhhuh. Yes. Nyt riittää vaan, että päästään maaliin asti. Oi, no. Oliks tän jälkeen vielä? Joo, oli joo tämä. Okei, no ei mitään. Ei mitään. Meillä on elämiä. Meillä on elämiä ja meillä on häkit. Joten ei meillä mitään hätää oo. Joo. Mennään ihan rauhassa ja keskitytään, niin menee hyvin. En tiedä mitä tossa tapahtui. Mutta ei tehdä sitä enää uudestaan. Mitä? Se hyppy ei kanna. Toi kohta menee ihan ilman mitä ongelmia. Se on toi saakeli kohta, mikä pilaa kaiken nyt. Kun ei se... Voitko Reiska käyttää sun jalkoja enempi? Et hyppäisit vähän korkeammalle. Kiitos. Noin. Tulihan se sieltä. Joo. Voi olla, että kuuluu tietty suolaisuus mun äänessä, mutta ne taidemaan kentät kyllä pitää huolen siitä. Joo, tiedän tuolta takaa kuuluu ääni, mutta nyt ei ole enää mitään, mitä pitäisi löytää, vaan nyt mennään eikä meinata. Yes. Oliks täällä enää mitään mielenkiintoista löydettävää? Oh. No en lähde takaspäin. En lähde takaspäin. Aivan sama. Se oli siinä. Yes. Yes. Taidemaa päihitetty. Niin nyt tallennetaan. No niin, hyvä. Peli tallennettu. Joo. Okei, kello on 9:30. Joo, nyt täytyy lopettaa jo. Valitettavasti, mutta Mutta jatketaan jo jossain kohtaa noin loppupään kentät, että sit kun saadaan noista Skopsin luolakentistä niin vielä puuttuvat häkit, niin sitten meillä aukeaa reitti tonne Mr. Darkin luo. Et me lähestytään sitä
meidän niin kuin määränpäätä määrätietoisesti kuitenkin. Hitaasti, mutta varmasti. Juu, mä ajattelin, että nyt vois katsoisiko joku, kenet vois raidata. Tuolla aika moni oli livessä, kun mä päätin itekin lähteä livettämään. No, joo, täällä on monta hyvää vaihtoehtoa, kenestä valita, mutta tosiaan niin mä en oo urpoliitikkoa tai vitsi mun lausuminen on. en osaa enää puhuakaan. Siis urpoliitikon striimejä ei ole tullut raidattu aikaisemmin, niin mä ajattelin, että laitetaan sinne raidiin. Hän pelaa siellä Sly 2. Ja käsitin, että pelaa ihan blindina ensimmäistä kertaa niin kuin, kyseistä peliä, niin mennään sinne tekemään heille seuraaja. Mutta tosiaan niin joo, kiitos striimissä niin katsoneille ja kommentoineille ja katsotaan, että missä kohtaa sitten uutta liveä saisin aikaiseksi. Ja tästä tulee tosiaan se jälkilähetys on sit kans niinku katsottavissa ja sit kun se jälkilähetys sitten täältä siis Twitchin puolelta poistuu, niin se sitten tonne YouTuben puolelle sitten kans tulee sitten katsottavaksi, että no hätää, että jos olet aikaisemmat osat tästä läpipelusta niin kattonut, niin ei jää tämäkään sitten näkemättä. Ja ne tosiaan löytyy sitten ne aikaisemmatkin striimit, aikaisemmat osat tähän Rayman läpipeluuseen sieltä mun omalta YouTube-kanavalta, niin kannattaa katsoa nopee. Joo, mut tää on kyllä oikein kiva ollut tässä striimailla pitkästä aikaa ja täytyy koittaa taas löytää semmonen säännöllisyys, semmonen rutiini tähän hommaan. Mutta jos kaikki sujuu hyvin, niin kyllä tässä varmaan liveä tulee aika aktiivisen tahtiin. Noniin, mut raidi alkaa 10 sekunnin päästä, niin kiitos paljon vielä ja hyvät illan jatkot ja nähdään taas. Se on moro!